onnensa etsijä. On etäällä etsitty onni ja kaukana toiveiden pää. Sitä kohden mun rientää täytyy, ei aikani suo levähtää. Lyhyt aikani tääl on, sen tiedän, ja pitkä on matkani tää, niin kivinen mentävä polku ja myrskyinen elämän sää. Mut kaukana viel on onni, en suojaa etsiä saa. Ja onneans kohden kaikki mun kanssani kiiruhtaa. Mut sinne ei kenkään ehdi, se riento vain turhaa on. Puoltiehen päästyä tuskin jo nukkuvat kuolohon. Mut kiiruhtaa minun täytyy, en jouda mä lepäämään. Ken lepohon itsensä heittää, on kuollut jo eläissään. Kaarlo Gramsu.